Suomi on velanoton ennätysmaa. Se on Marinin hullutushallituksen aikaansaannos ja perintö Suomelle ja suomalaislapsille. Juuri julkaistu uutinen. Suomi päätyi Euroopan komission velkaraportissa samaan kastiin Italian kanssa, jopa hiukan Italian edelle, eli Euroopan eniten velkaantuneiden maiden kärkeen. Suomi on ainoa EU-valtio, jonka velkasuhde kasvoi viime vuonna. Suomi on siis Euroopan unionin paras velkaantuja. Onneksi olkoon, hullutushallitus, te teitte sen. Tästä ei ole Suomen muu media julkaissut mitään. No, eivät kai uskalla. Sanna Marin puolusti hallituksen velkapäätöksiä. Uutta velkaa on otettu vaalikauden aikana 40 miljardia euroa. Se on ennätysmäärä. Suomi oli vielä hiljan tasoissa Ruotsin kanssa. Nyt Suomen velka on räjähtävällä uralla. Mitä tapahtui? Tapahtui räjähdys nimeltä Marinin hallitus. Suomi siis voitti velkakilpailun ja Sanna Marinin hallitus jättää suomalaisille karmean perinnön. Kyllä tästä varoiteltiin, mutta demareiden asiantuntijat vakuuttelivat, että velasta ei tarvitse olla huolissaan. Ja tietysti myös kansalaiset innostuivat ottamaan helppoa velkaa. Ja niin, Suomen velkavuori kasvoi niin suureksi, että tulevat hallitukset joutuvat kiristämään vyötä jopa vuosikymmeniä, arvioi professori. Ja nyt Suomi on ajautumassa syöksykierteeseen. Kiitos Sanna Marin. Oliko syynä liian nuori pääministeri vai tyypillinen demaripolitiikka? Vai miksi ihmeessä näin kävi, kun muille maille samaa ei tapahtunut? Ja tyypillinen demariratkaisu tähän olisi nostaa verotusta, mutta ei, se olisi katastrofi. Ja Sanna Marin sai juuri jonkin palkinnon Jenkkilässä, ilmeisesti jokin velkaantumisen kunniatohtori. Hän antoi suomalaisten rahat muille ja uskalsi ottaa ennätysmäärän velkaa. Tietysti muut siitä kiittää. Suomessa Marin ei palkintoa ole saanut. Siihen on hyvä syy. Nyt sit vaan anomaan EU:lta tukipakettia Suomelle. Varmaan saadaan sellainen, kun muutkin on saaneet. Vai mitä luulette? No ei, neuvoja vain saamme. Vain hassuja neuvoja. Niistä lisää joku toinen kerta.